Hei, tervetuloa kaikille tasapuolistaan ensimmäisen puolivälierän lehdistötilaisuuden. Ottelun voittanut tänään ainakin eräsuhteena selkein numero 03 liigablogi. Sitten esitellään, ketä täällä on paikalla. Vierailusta joukkueesta pelaajista Eveliina Koljonen ja päävalmentaja Jukka Koskinen. Ja kotijoukkueesta pelaajista Saara Lepistö ja päävalmentaja Satu Natunen. Lehdistöstä paikalla Oriveden Sanomiin freelancer-toimittaja Kalle Uotila sekä sitten meidän tiedottajista läppärin ääressä Veljus Siljetsala ja videokameran kautta Jyri Hömmö. Ja pitemmittä puheitta annetaan vierailevan joukkueen pelaajalla Eveliina Koljoselle sanaisen arkun avaus muutamalla sanalla illan pelistä. No, hyvin meni. Tosi tyytyväinen, että voitettiin ja vielä 3-0. Vähän ehkä eka ja toinen erä oli pientä taistelua meidän omalla puolella, mutta sitten kun päästiin siitä, niin sitten lähti rullaan hyvin. Kysymyksiä Evelle? Vai niin, on peli oli, kun se viime sunnuntaina HPK:ta vastaan jo samanlaista. No joo, itse asiassa. Ehkä meillä oli pahempi syötty kyllä itse asiassa HPK:ta vastaan tänään. Ei ehkä mun mielestä päästy oikein missään vaiheessa sille samalle, että se oli syötön suhteen. Mutta joo, toi oli ehkä ihan mukava oli saada se HPK-peli tuohon sunnuntaina alle. Hyvä harjoitus. Kyllä. Olen löytänyt jo tämän viimeisen pelaajan raidin hyvin noin passeiksi. Joo. Kuulutin kyllä hyvin. Muita kysymyksiä? Ei. Jollei tässä vaiheessa, niin annetaan sitten kotijoukkueen pelaajistosta Saara Lepistö. Ole hyvä muutamalla sanalla illan pelistä. No, kahdessa ekassa erässä oltiin hyvin niskan päällä, mutta sitten jotain tapahtuu siinä erän loppuhetkillä ja päästettiin kaveritasoihin. Ja siinä sitten oikeastaan olikin kolmanteen erään, ei ehkä saatu ihan semmoista akreen päälle, mikä olisi pitänyt sitten saada. Kysymyksiä Saaralle? Milloin meinaatte kääntää pelin, että olette melkoisen juoksun jäljessä vastustajalla? Otetaan voitto. Ei, nyt silloin se oli vasta ensimmäinen peli kuitenkin ottelusarjasta. Omalla pelillä ja jokaisella osa-alueella vähän parannetaan, niin ja sieltä tullaan tasoihin ja ohjelmiin. Muita kysymyksiä Saaralle? Okei, kiitoksia molemmille pelaajille tässä vaiheessa ja venyttelee, vanuttelee ja lauantaina jatketaan. Kiitoksia. Ja sitten annetaan puheenvuoro vierailla joukkueen päävalmentajalle Jukka Koskiselle. Tyytyväinen, taidat olla. No kyllä, totta kai voitto on mitään tyytyväinen yhden vieraskentällä. Ja mun mielestä on tässä jopa vähän noussut suhdanteinen tuo 4 viimeistä peliä. Tainnut kaikki olla vielä 3-0 voittoja. Ja on ollut jotenkin vahvoja esityksiä viime HPK:kin peli, vaikka HPK on pelasi vähän eri rosterilla kuin yleensä, mutta se oli kuitenkin meiltä vahva. Ja niin kuin Eve sanoi, niin meidän syöttö kyllä toimi tosi hyvin siinä pelissä. Toivotaan, että kotisarissa se on pahempi. Vaikkakin se tänään kumminkin meni kohteeseen ehkä niin suurimmaksi osaksi, mitä haluttiin. Se oli hyvin toimivaa. Alkuun oltiin kyllä vähän niin kuin hakusessa meidän torjunnan ja puolustuksen kautta, mutta eipä siinä. Ja OPK-pelissähän me totta takaa nousi jo vähän harjoiteltiin ja niin se ehkä auttui sitten myös. Vaikka tuo eka erä kyllä taettiin siinä johtaakin aika hyvinkin siinä lopussa. No, oli näin tai näin, mutta tasainen esitys. Parantettavaa toki on jo. Sehän on positiivinen asia. Vielä vähän jotain lisääkin. Kysymyksiä Jukalle.
S-tilasto oli oikein kuninkaallinen, 12-4 voittoa. Voi tämmöisiä ollut ennenkin. No, kyllä meillä, jos se syöttö ihan oikeasti toimii, niin kyllä se aika tänäänkin Tamaralla toimii 2 virhettä, vaan meillä taas S-sää on. Mutta Tamara täällä tänä vuonna on 5 perähtäistäkin vetänyt tuosta aika pommia kyllä ihan leijalla. Mutta tietysti se on aina välillä sitten, se on siinäkin taas, toinen kierrä vähän alkoi, että tuli virheitä siihen kyllä alkuun. Mitähän me vielä tullut, kun 2 kuulua siihen. Mutta tyytyväinen totta kai. Ensimmäinen palanen, mutta jokainen on tärkeä ja vielä vieras kyllä. Onko muita kysymyksiä Jukalle? Jollei, niin jos Satu saa kurkkunsa klaarattua, niin annetaan Satulle puheenvuoro. Ole hyvä. Ottelusarja korkattu ja 2 eka erään johtoaseman menettäminen tietysti harmittaa. Toki oma mössäilyä siellä, mutta kyllähän kaveri tarttui heti kiinni siimaan ja vei siitä ne erät. Ja toki tässä kun jatkopisteelle mennään, niin saisi voinut pallopompia kelle tahansa. No, mä kävin tällä kertaa ja kolmanteen ja sitten ykkösen vaiheessa sitä 6, niin ei siihen nyt ihan semmoista akrea tullut, mitä ehkä odotin. Ja tosiaan tiedettiin kyllä, että on hyvä syöttö blokilla ja pelasivat vähän silleen, niin kuin kyllä ennalta ajateltiin, mutta se, että oma tekeminen nyt oli vähän puolittaista, että muutamia juttuja, niin kuin Saara sanoi, niin vähän skarpataan tuossa ja lähdetään uudestaan lauantaina. Muuten taistelu. Kysymyksiä saa tulla. Jollei, niin päästetään valmentajat niin sanotusti piinapenkistä ja Pisla Liigablogin päävalmentaja Jukka Koskiselle turvallista. Menetkö kotiin vai Pihtiputaalle? Kodin kautta Pihtiputaan. Kodin kautta Pihtiputaan. Turvallista kotimatkaa siitä huolimatta. Se on Pihtiputaan suuntaan kuitenkin muutama kilo. Siellä on lunta viettävä, mutta on syy.